Daniel, ensinnäkin onnittelut voitosta, mutta myös ennen kaikkea paluusta pitkän tauon jälkeen. Pitää ihan ensin kysyä, että mitkä on nyt tunnelmat? Siitä on edellistä seurajoukkueen pelistä kuitenkin se 27 kuukautta aikaa. Ja nyt tänään täällä Tammisaaressa. Joo, siitä on aika pitkä aika. Nyt on hyvät fiilikset. Että voitto on tietysti tärkein, mutta sen jälkeen isoimmat fiilikset oli hieno taas olla kentällä pitkästä aikaa. Missä vaiheessa oikein sait tietää, että tänään se nähdään se palo kentille? No eilen treeneissä toki kysyi, että onko valmis avaamaan, niin sanoin, että joo, sitä on tässä odotettu, niin oli kiva, että pääsi alusta asti pelaamaan ja saatiin se voitto, mitä haluttiin. Jännittikö yhtään nyt kuitenkin ne paluu näinkin pitkän tauon jälkeen? No yllättävän vähän, että enemmän semmoista positiivista jännitystä, että ei mä ottanut odottaa, että tänäänkin heräsi aikaisin aamulla ja venäsi vaihe peli alkuun. Onko nyt pelin jälkeen, onko tänään 73 minuuttia tai jotain, niin onko kuitenkin edelleenkin ihan hyvät tuntemukset, ei missään sattunut, ei särkenyt? Ei, ihan hyvä fiilikselle, että yllättävän hyvin jaksoin, että oli ainakin ihan iloinen, ettei kunto loppunut ihan heti. No tietysti oli niin haastavaa tämä lähtökohda, että sillä reissulla, oletko siellä reissulla mukana vai odotitko täällä? Mä en ollut reissun mukana, että mä oon ihan freesinä ollut. Juuri sitä tarkoittaa. Sä oot kuitenkin tässä freesinä ollut, mutta muu joukkue kuitenkin haastavista lähtökohdista tähän tullut, niin miten suuri asia oli näistä lähtökohdista tähän peliin tulla ja ottaa se voitto? No joo, kyllä pakko kyllä kehu jengiä, että ihan upeasti ne otti sen hyvällä asenteella ton koko lentokonefiaskon tosta noin, mutta tosi hyvin kaikilla oli keskittyminen pelissä ja kaikki antoi tänään kaikkensa ja tänään taas nautitaan tästä ja sitten aletaan keskittyä jo kohta se ensi torstain peliin.